No heippa kaikille! On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika ja lähdetään liikkeelle tästä. Ja sitten me käytetään tätä tarot-pakkaa. Ja sitten ompi viestin aika. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti meille tähän hetkeen? Meidän iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Not for you. Jokin ei oo. Jokin ei oo sua varten. Siellä on jotakin, mikä ei tee sulle hyvää. Tasapaino pitäisi löytää, to be fair. Tasapaino. Tulee semmoinen olo, että mielen tasapaino. Tämä on meidän vaakakortin energia tässä, oikeudenmukaisuuskortti. Mielen tasapaino. Siellä puhdistetaan jotakin pois. Jotain menneisyyden asioita. Eihän me tulevaisuutta voida puhdistaa. Mutta jotain menneisyyteen liittyvää. Ja sitten tulee sieltä devil, kun me leikkaan pakan. Jotain menneisyyteen liittyvää. Lisätietoa. Lisätietoa. Mistä tässä on kyse? Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Sauvojen kuningatar. Ihana. Ja aurinko. Wow. Ja maljojen ysi on seuraava. Oi vitsi, miten ihana. Aivan huikea. Ja sitten toisaalta. Kuu. Tämmönen tosi hämyinen ylipapitar. Mutta sitten siellä on meillä voima. Ja sitten siellä on meillä erakko. Ja otetaan itse asiassa toi lanttien kuningatar. No siinä se on se oikeudenmukaisuus. Tää energia meillä on täällä jo. Tämä on olennainen osa nyt tätä, tämä tasapaino. Tasapaino, aivan loistavaa. Siinä, sauvojen pitonen, maljojen kymppi, siellä on jotain. Jotain menneen elämän asioita. Tai voi ne olla nykyisestäkin elämästä. Jotain vanhoja traumoja tai vastaavia. Hirtetty, hyvä sinä. Siellä se on se mieli nyt tasapainossa. Miekkojen kuningas.
hallitsija ja rakastavaiset. Ihanaa. Ihanaa. Sitten lähdetään katsoa tätä läpi. No niin. Jonkun teistä tietoisuudessa leijuu jotain menneen elämän tietoja, asioita, informaatiota. Ja sun olisi nyt tärkeää keskittyä sun mielen hyvinvointiin. Siihen, että sä pidät itsesi maadottuneena, läsnä tässä hetkessä. Ja tässä niin kuin näkyy se, että nämä menneen elämän asiat, tai siis voi nämä olla nykyisestäkin elämästä tulleita traumoja tai vastaavia, niin ne vie nyt sun huomiota. Ne vaatii sun huomiota, sun fokusta. Ja siellä on jotakin, mikä on parantamisen tarpeessa. Ja no joo, myös jostakin nykyisestä tilanteesta puhdistuminen. Jonkun niin kuin nykyisen tilanteen puhdistaminen on tarpeen. Joo. Se voi olla jotain niin kuin vaikka masentuneisuuteen tai hermostuneisuuteen liittyvää, johonkin vastaavaan. Ja mitä ikinä siellä sun ympäristössä onkaan meneillään, niin sun on aika päästä enemmän ulos luontoon. Luonnon henget kutsuu sua astumaan niin kuin uudenlaiseen tapaan elää. Vähentämään sun online-aikaa, sun netin äärellä olemisen aikaa, sun some-aikaa. Ja sit sitä, että sä saisit niin kun sun työelämän ja vapaa-ajan tasapainon paremmaksi, tasapainoisemmaksi. Sitä tässä niin kun nyt osoitetaan jollekin. Se on ihan supertärkeetä. Ja tämä Lanttien kuningatar on tässä meidän oma sisäinen feminiini, joka ymmärtää sen ja sallii sen, että jokin tilanne, mikä siellä elämässä on tällä hetkellä ja joka on jollain lailla ehkä ikäväkin, niin se on todellisuudessa uuden elämän mahdollisuus. Ja jos sä onnistut näkemään sen jutun siitä näkökulmasta, niin se helpottaa kaikkea sitä, mitä siellä onkaan tekeillä. Ja sä pääset niin kuin pois niiden asioiden luota, jotka on jollain lailla sun rauhaa rikkovia. Jollain lailla sun rauhaa rikkovia. Tai joihin liittyy jonkinlaista konfliktia. Sä saatat olla, sä liityt jollain lailla, maljojen kymppi ja sauvojen vitonen, sä liityt jollain lailla johonkin porukkaan ihmisiä, joissa on kyse niin kuin vaan konfliktista tällä hetkellä. Ja sun on aika suojella ittees. Pitää huolta sun omasta mielen hyvinvoinnista. Kaikesta siitä. Ja siellä liikutaan eteenpäin. Sieltä löytyy itsevarmuutta. Sä oot menossa ihan oikeaan suuntaan. Ja sä oot pyytänyt selkeyttä. Ja se selkeys on tässä. Miekkojen kuningas.
jonka alla ylipapitar. Minä tiedän. Minä näen. Ja tänne tulee niin kuin nyt joku tilanne, jossa sun täytyy olla itsevarmempi ja nostaa sun energiaa korkeampi värähteiseksi jopa kuin mitä se on tällä hetkellä, jotta sä saat niin kuin napattua kiinni siitä, mistä sun pitää saada napattua. Ja se johtaa jonkinlaiseen yhteen tulemiseen, liittoon ja ihan massiiviseen muutokseen, uuteen elämään. Vaikka sä et näkiskään sitä nyt. Mutta sä näet kyllä sen, josta sun täytyy nyt saada napattua kiinni. Eli ota ote siitä jostakin. Mä en tiedä, mitä tää tarkoittaa, mutta ota ote siitä jostakin, mitä ikinä se onkaan. Ja tässä sua pyydetään rohkeuteen. Sun on oltava rohkea. Ja tämä niin kuin tuntuu siltä, että kun sä lähdet tekemään sen teon, hallitsija, kun sä teet sen teon, niin se lopettaa niin kuin jonkun syklin jossain niin kuin mudassa rämpimisessä. Eli jos sä niin kuin poistat itsesi näiden konfliktien luota jonkinlaisista vaikeuksista. Joku teistä on muuten ihan fyysisesti muuttamassa. Tai joku suunnittelee ihan fyysisesti muuttavansa paikkaan, joka on enemmän lähellä luontoa. Erityisesti jos sä tällä hetkellä asut kaupungissa ja sä haluat muuttaa lähemmäs luontoa, niin tää viesti tässä nyt vahvistaa sen polun sulle. Kyllä. Ja sit tässä on niinku jotain sen tyyppistä niinku koskien sun sitoutumista sun omaan tulevaisuuteen. Ja joku teistä voi kokea olevansa, niin kuin leijuvansa, vähän kuin jossain ilmassa tällä hetkellä sen takia, ettei siellä oikein tiedetä, että mikä se seuraava askel tulee olemaan. Mä oon hämmentynyt. Siinä on toi kuu alapuolella. Mä oon hämmentynyt. Mä en ole varma, mikä mun seuraava askel on, joten mä kysyn apua. Mä kysyn apua mun oppailta. Opastusta maailmankaikkeudelta, omalta korkeimmalta sielulta, kuinka sä sitten sen teetkään. Ja kyllä, sun on hyvä pyytää, kysyä. Koska täällä on jotenkin niin paljon tätä konfliktia, niin sulle tekee jotenkin niin kuin hyvää olla nyt suorempi. Toimia suoraviivaisesti, olla suora, pyytää, kysyä, sanoa. Tämä on se, minkä mä haluan liikkuvan eteenpäin. Ja mä oon yhteydessä maailmankaikkeuteen ja mä toimin mun sydänkeskuksesta käsin. Ja mä tunnen itteni itsevarmaksi, koska mä kuljen ohjauksessa, erakko. Mä oon linjassa. Eli sä kuljet sun tulevaisuuden suuntaan. Ja tässä sä teet tekoja. Ja täällä myös, sauvojen kuningatar. Sijoitaaksesi itse niin kuin uudelleen jonnekin, uudistuaksesi. Uudistaaksesi sun elämän jollain tavalla. Ja tämä ihan just
täällä oleva leijonaportti tulee olemaan jollain lailla iso muutos. Eli jos sulla on ollut tällä hetkellä sellainen olo, että et sä oikein pääse liikkeelle, ettei sulla oikein ole ollut hyvää tuuria asioissa, tai jos sulla on ollut liikaa asioita hoidettavana, tai sun mieli ei ole oikein voinut hyvin, niin että siellä on jonkinlainen energia, joka pidättelee sua alhaisissa energioissa, niin se energia pitää saada puhdistettua ja poistettua. Ja se tulee auttamaan sun eteenpäin liikkumista. Ja sun oma itsevarmuus on nyt tosi tärkeää. Mä pystyn tähän. Mä hoidan tämän homman kyllä. Tää on ok. Tää on ok, mä pystyn tähän. Tietenkin. Mä siirryn uuteen elämään. Mä liikun mun unelmien suuntaan. Siihen suuntaan mä kuljen. Ja maailmankaikkeus tukee sua. Maailmankaikkeus tukee sua siinä muutoksessa. Tämä on ihan valtavan iso tämä muutos. Sä oot sun jumalallisen, sun pyhän kumppanuutesi polulla. Mutta sä oot myös sun uusien kokemusten polulla. Vau. Kun sä teet asioita, joilla sä pidät hyvää huolta itsestäsi, kun sä teet asioita niin, että sä saat itses maadoitettua, kun sä vähennät sun yhteyttä ihmisiin, jotka imee sua kuiviin, kun sä liikut pois toksisuudesta, kaikenlaisesta, mikä saa sut tunteen itsesi hermostuneeksi tai petetyksi, niin sillä sä pystyt auttamaan itteesi. Sua pyydetään pysymään poissa kaikenlaisista myrskyistä ja draamoista. Sekä henkilökohtaisessa elämässä että niin kuin myös poissa näistä kollektiivin draamoista. Kaikista somen pyörteistä ja niin edelleen. Koska sä oot täällä liikkumassa kohti pyhää liittoa, kumppania. Ja myös jotakin, mikä on tosi vakaata ja pitkäkestosta. Siellä on jonkinlainen perusta, joka pitää saada purettua, lopetettua, uusittua, jotta sinne voi tulla vakautta. Asiat ei voi pysyä ja säilyä epätasapainoisessa tilassa, jos ne ei ole tasan. Eivät pitkään. Ja sä oot menossa kohti sun omaa voimaa. Sä oot menossa kohti sun omaa voimaa. Ja tää sun kumppani kuulee sun kutsun. Tarkoittaa siis energeettisellä tasolla. Hengen tasolla, sielun tasolla. Ja se johtuu siitä, että sun valo loistaa niin kirkkaasti. Sä oot se, joka lähetät tämän kutsun matkaan. Ja tää sun kumppani tai tää ihminen kuulee sen ja on matkalla sun luo. Ja kun tämä ihminen saapuu, niin se voi olla isokin yllätys sulle. Sä saatat olla niinku sillä mielellä, että no, kunhan nyt teen tässä tätä mun omaa juttua ja niin poispäin. Mutta koska sä teet juurikin niin, niin tää ihminen tulee. Tää tapahtuu integraatio. Aurinko ja kuu. Feminiini ja maskuliini. Yin ja yang. Tää tapahtuu integraatio.
sillä sanalla sitä tässä kuvataan. Jossain vaiheessa oot saattanut olla sellaisessa tilassa, että et sä oo vielä ollut valmis vastaanottaan tätä. Mutta täällä on tosi, tosi kaunis energia, jossa te ootte samalla aikalinjalla. Te ootte niinku samalla, same page, mikä se on, samalla sivulla, samassa energiassa. Te ootte synkassa keskenään. Teillä molemmilla on paljon omaa voimaa. Teillä on niin kuin oma voima hallussa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että siellä on tämä maskuliini on integroinut oman feminiininsä ja feminiini on integroinut oman maskuliininsa. Eli maskuliini osoittaa myötätuntoa feminiiniä kohtaan. Ihana. Ja ainakin nyt osa näistä feminiineistä, joille tämä tulkinta on tarkoitettu, on ollut ikään kuin väärän maskuliinin kanssa aikaisemmin. En mä tiedä, voiko niin sanoa, mutta te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Mutta täältä on tämä tulossa. Ja mulla on sellainen olo, että sä et näe tämän tulevan. Se, että sä oot siinä sun omassa integroidussa energiassa, se saa sut parantamaan joitain asioita sinussa itsessä. Ja se saa tämän ihmisen tuleen sua kohti. Ja selkeys on tulossa. Eli feminiini liikkuu uuteen elämään, kohti uutta elämää. Ja maskuliinilla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tulla kohti tätä feminiiniä. Vau. Sitten me mennään katsomaan laajennettua lisää tätä. Sitä, että siellä päästetään nyt irti jostain. Se on aivan selvä tässä. Ja siellä siirrytään uuteen. Me mennään niin kuin katsomaan lähinnä sitä sun omaa tilannetta. Mitä siellä on sun tapahtunut? Ja mikä sulla on ollut se ongelma? Koska mehän halutaan, että sä pääset nyt mahdollisimman puhtaalta pöydältä tähän uuteen. Jokin ei ole sua varten. Nyt me halutaan tää puhdas pöytä sulle sinne. Mennään kattelemaan niitä energioita sinne. Eli nähdään siellä. Eli täältä tämän videon kuvausosiosta sä löydät linkin laajennettuun tulkintaan. Siellä tavataan. Ja kaikille teille muille. Kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Ja kaikkein valtavin kiitos. Valtavan suuri kiitos. Sulle ihana rakas valo siitä, että sinä olet siellä. Ihanaa tätä viikkoa. Me kuullaan yli huomenna. Moikka! Thank you.